käskyt nyppy oikee yks. Heti vaan se nyks oli nyppy pitkä kirraa viis. Sata kymmenen. Oikee yks 30. Vasen kaks miinus. Jatku oikee kaks jumppu 20 jarru. Oikee 5 vähän liukas. 30, oikee 5. Lyö 3 edes. Jatkuu nyppy oikee 5. Pidä. Jatkuu vasen 2 kirjaa 3 miinus kirjun pitkä. 10. Oikee 4 kirjaa äkkiä älä. Heti vasen 2. 20, nyt vasen 4. 60, oikee 4 pimennossa. 30 oikee 2, älä! 20 vasen 2, minun pitkä kirraa 4, miinus! 30 vasen 2! Heti oikee 4, älä penkka! Jatkuu vasen 1, 20, varo! Vasen 4, miinus, hämää! Jatkuu varo! Oikee 2, pitkä, 10, jarru vasen 8! Jatku oikee 7 pitkä aukee. 10. Nyppy vasen 2, älä hivi. Heti hyppy oikee 2, sido. Heti oikee 4, eli nypyn. Jatkuu vasen 5, aukee pitkä. Heti oikee 5, vähän liukas. Jatkuu varo, oikee 2, kirraa 3, miinus pitkä, pidä. Heti vasen 6. Tasoisen lepikon. 60! Oikee 1 kirraa 2 pitkä! Heti vasen 1! Jatkuu nyppy vasen 1 eli nypyn! 40 varo! Vasen 1 pitkä eli nypyn! Jatkuu oikee 7! Jatku oikee 5 liukas kirraa, älä!